Korona rajoittaa monia toimintoja. Esimerkiksi meillä Brysselissä joka aamu, kun menin töihin, niin mitataan kuume ja sitten on se maskipakko. Mutta Belgiassa on muutenkin se maskipakko, että se pitää olla aina kaupassa, julkisissa kulkuvälineissä ja torilla. Lenkillä sitä ei tarvitse pitää, mutta turvavälejä tietenkin suositellaan. Eli Belgiassa tilanne on aika ikävä tämän koronan suhteen, että Bryssel varsinkin on niin sanotusti red zone, eli tämmöinen punainen alue. Harva Euroopassa enää on niin punainen vaaran alue koronan suhteen kuin Bryssel, mutta tämä keskittymä on nyt tällainen. Belgiassa on muutenkin hyvin erilaista elää ja kasvattaa perhettään. Esimerkiksi siellä alle 12-vuotias lapsi ei saa kulkea missään ilman huoltajaa. Ei riitä, että on isompi sisar mukana tai joku vanhempi kaveri, vaan ei saa kulkea missään ilman huoltajaa. Esimerkiksi minäkin joudun hakemaan, vaikka on vain parisataa metriä se bussipysäkki, mihin minun tyttöni tulee koulupussilla, niin hän ei saa juosta sieltä yksin kotiin. Minun pitää olla vastassa ja sitten tämä kuski antaa lapsen minulle, kun tunnistaa, että olen oikea aikuinen, eli lapsen äiti tai merkitty huoltaja. Mutta tietenkin nämä säädökset ja rajoitukset on tehty ihan syystä. Tällä tavalla halutaan suojella lapsia. Kyllä näille kaikille aina selitys löytyy. Belgia on aika erikoinen maa, kun siellä on tämä ranskan kieli, on yksi, ja sitten on tämä Flanderin alue, missä on Flanderi. Heillä on sellainen oma kieli, Flanderi, ihmisillä siellä, että se on sellainen vähän niin kuin Hollannin murre, ja he ovat hyvin ylpeitä siitä. He ovat hyvin ylpeitä, että on tämä Vallonian alue ja Flanderin alue, ja että Flanderin alueella nyt niitä asuu sitten joku 6 miljoonaa, ja he ajaa osa heistä ihan Flanderin itsenäisyyttä. Heillä on hieno historia siellä taustalla. Ja sitten on tämä ranskankielinen alue, että siinä on jotain, onko ne 5,5 miljoonaa ihmistä. Belgia on vähän tälleen niin kuin kasattu valtio yhteen, ja siksi se ei ehkä toimi ihan optimaalisesti. Kyllä siellä ulkomaalaisen on ihan hyvä asua, mutta esimerkiksi minun kollegani Annemans Gerolf, hän on vasta 30 vuotta ollut parlamentissa, mutta yhtä intohimoinen kuin on ollut nuorenakin ja hyvin sellainen charmantti herrasmies, näyttää minulle usein kännykästä lastenlasten kuvia. Niin minä kerran huomautin hänelle, että miksi sinulla on tämä regional flag, eli alueellinen lippu. Että tuohan on Flanderin lippu, että eihän tuo ole Belgian lippu, kun olemme kansallisvaltiomielisiä. Niin hän sanoi, että Laura, en koskaan voisi seistä Belgian lipun alla, minä ajan Flanderin itsenäisyyttä. Eli tässä me näemme tämän Belgiassa olevan kahtia jaon. Kun muutin Belgiaan, niin ei mennyt kovin kauaa, kun eräs viranomainen tuli ulko-ovelleni ja sanoi, että sinulla on sähköt laittomassa tilassa, minä tulen ja pistän ne nyt pois. No, minä sitten ihmettelin, että mitä ihmettä, että kyllä minä olen tehnyt sähkösopimuksen ja sitten hän näytti sitä minulle, hän ei oikein puhunut englantia, hyvin vähän siellä puhutaan englantia, siellä puhutaan ranskaa. Ja sitten minä olin yrittänyt kääntää sitä sähkösopimusta ja siellä oli sitten pienellä printillä ollut joku, että minä olen unohtanut toimittaa jonkun paperin, mikä olisi pitänyt toimittaa. Mutta sitten toisaalta se on kuin Italia, Belgia, siinä mielessä, että kuitenkin sitten asiat ratkeaa ja minä sitten toisista sähköyhtiöistä loppupeleissä sain semmoisen laillisen sopimuksen aikaiseksi ja sitten ne sähköt tultiin pistämään takaisin päälle. Siellähän tosiaan poliisi tulee laittamaan sitten sähköt pois, jos joku asia ei ole hoidettu. Se on mielenkiintoinen byrokratia. Ranskainen hallinto, mutta italialaiset keinot sitten loppujen lopuksi selvitä. Italiassa tulikin mieleen, että silloin ennen kuin lähdin Euroopan parlamenttiin, niin olin Salvinin vieraana Milanossa ja siellä on vähän erilainen tämän poliittinen ilmasto kuin Suomessa, että siellä todellakin 10 000 ihmisiä tulee kuuntelemaan poliitikkoja ja minäkin sain puhua siinä tilaisuudessa ja se oli hieno tilaisuus ja siellä oli paljon isänmaallisia ja kansallismielisiä ihmisiä. No sitten tietenkin tilaisuus loppui ja olin avustajani kanssa siellä sitten käymässä ja kävimme vielä sitten syömässä ja ajattelin, että nyt lähdemme hotellille. Ja sinne hotellille oli kuitenkin aika pitkä matka.
Ja sitten rupesi satamaan kaatamalla, mutta kaikki kadut olivat kiinni ja siellä oli sellainen, niin kuin nyt Italiassa helposti on vähän kaosmainen tunnelma, kun on iso tapahtuma, niin kadut on kiinni ja esteitä siellä ja täällä ja vähän semmoinen, ettei oikein löytänyt mitään. Ja minä sitten kysyin avustajana, kun alkoi olla jo ilta, jotakin 7-8 jo illalla, kun olimme sitten käyneet siinä syömässä, että mistä me siis saamme taksin, että pääsen hotellille, koska sinne oli muistaakseni kuitenkin reilu 10 kilometriä. Nyt en ihan tarkkaan muista, mutta muistan, että se oli pikkuisen kaupungin ulkopuolella siellä ja ajattelin, että eihän tästä ikinä pääse sinne hotellille. Ja sitten kävimme kysymässä monessa eri paikassa ja sanottiin, että ei täällä takseja ole, että ei tässä kohtaa, ei tässä kohtaa. Sitten jossain kohtaa sanottiin, että tuohon saattaa tulla, ehkä. No, me menimme sitten siihen seisomaan ja sitten sen jälkeen siellä rupesi siihen kohtaan tulee myös paljon muita ihmisiä ja rupesi täyttymään se ja sitten siihen joku taksi tuli ja se meni heti, että vaikka minä olin ollut siinä ensimmäisenä, niin Italiassa on vähän erilainen kulttuuri ja kun se, ne ei koskaan ole ihan suoraan ne jonot tai ne kadut, että se on vähän sillä lailla epämääräisesti, niin minä ajattelin, että minä en oikeasti pääse täältä nyt tänä iltana hotellille, että mitä minä teen. Ja minä rupesin rukoilemaan. Että hei taivaan isä, mä haluan hotellille nyt mahdollisimman pian. Että auta minua. No siitä 30 sekunnin päästä, niin kuulin yhtäkkiä, että sieltä huusi eräs nainen, että Laura. Sitten minä käännyin katsomaan, että kuka minun nimeäni huutaa ja hän tuli lähelleni ja esittäytyi ja hän oli suomalainen nainen, mutta hän asui Sveitsissä ja on asunut jo pitkään Sveitsissä ja hän asuu hyvin siinä Italian rajalla. Ja hän oli ihan minua varten tullut Milanoon. Hän halusi kuunnella ja tavata minut ja hän oli ihan ihmeessä, että miten voi käydä näin hyvä säkä, että tällä tavalla nyt törmään sitten sinuun. Ja sitten me keskustelimme siinä aikamme ja se oli erittäin miellyttävä kohtaaminen ja sitten hän kysyi, että no mitä minulle muuten kuuluu. No minä sitten kerroin, että nyt on semmoinen tilanne, että minä en varmaan pääse tänä iltana täältä hotellille, että kun ei tässä näköjään taksia sitten saa. Ja hän sanoi, että juu, hän puhui sujuvaa italiaa ja hän sitten sanoi, että juu, se on ihan totta, että täällä on ihan erilainen kulttuuri, että se taksi pitää sitten vaan ottaa. Ja hän selitti sitten, miten se homma toimii. Ja sitten ei mennyt kauan, kun siihen tuli yksi taksi. Sitten hän jotenkin työnsi kaikki muut ihmiset pois siitä ja selitti taksikuljettajalle, että tämä on Salvinin porukoissa ja hänet pitää nyt heti viedä hotellille. Ja sitten se taksikuski vain sanoi, että selvä, ja he keskustelivat siinä italiaksi ja sitten hän vielä kertoi sen minun hotellin osoitteenkin sille taksikuskille. Ja sitten minä olin ihan ihmeessä, kun se tilanne oli niin nopeasti ohi ja me todellakin olimme ihan märkänä ja kylmissämme. Ja sitten se tilanne oli tosiaan ohi ja minä istuin siinä taksin takapenkille ja sitten hän vielä koputti siihen ikkunaan. Ja sitten niin se taksikuski vielä aukasi sen ja sitten hän sanoi, Laura, Jumalan siunausta. Ja minusta se oli kyllä hieno juttu, että minä niin kuin koin, että tämä oli johdatusta. Että näin se Jumala auttaa, siis näinkin pienessä asiassa, totta kai se silloin tuntui isolta asialta, mutta Jumala kuulee huokauksetkin. Että se on jännä asia, miten Jumala on kiinnostunut sinusta ja sinun huolistasi ihan koko ajan, että se on ihanaa, että meidän ei tarvitse tehdä mitään ilman johdatusta ja Herran siunasta. Ja Jeesus kannattaa aina joka aamu ottaa mukaan, kun lähtee mihin tahansa ja pitää se myös kotona mukana. Ja se on aina helppo lähteä liikenteeseen, kun ottaa Jeesuksen mukaan. Ja monta kertaa, kun itse rupeaa pähkäilemään jotakin asioita, niin silloin kannattaa sanoa, että asiat kiittää jo etukäteen siitä, että asiat menee niin kuin niiden pitää mennä, koska Jeesuksella on kuitenkin aina se paras ratkaisu kaikkiin asioihin. Ja olin myös viime keväänä ennen tätä koronaa niin Yhdysvalloissa konservatiivien tapahtumassa ja tietenkin siellä oli presidentti Trump puhumassa ja Mike Pence myös. Hänhän on hyvin harras uskovainen. Hänhän on sanonutkin, että hän ei lähde illastamaan esimerkiksi vieraiden naisten kanssa ilman, että vaimo tulee mukaan ja hän ei käytä alkoholia ja hänellä on hyvin tällaisia korkea moraalia, korkeita periaatteita ja sillekin tietysti Helsingin Sanomat ja muut ovat sitten naureskelleet, mutta hän on erittäin viisas mies ja hänestä paistaa sellainen
jumalallinen hyvyys herättää luottamusta. Ja minulla oli etuoikeus hänetkin tavata ja keskustelimme sitten, emme pitkään, mutta lyhyesti kuitenkin. Ja se ilmapiiri siellä konservatiivien tapahtumassa, niin se on hyvin kristillinen. Se on jotenkin ihana nähdä, miten Yhdysvalloissa Jeesus ei ole millään tavalla piiloteltava asia, puhumattakaan häpeä asia, vaan siellä ihan avoimesti otetaan se esille ja puhutaan. Ja Trump käydä sanoo, ottaa Jumalan esiin puheissaan ja Mike Pence. Se on upeaa, että meillä on tällainen maa, missä on normaalia uskoa Jeesukseen. Keskustelin myös Faragen kanssa, Nigel Farage, joka on Brexitin isä, voisi suoraan sanoa, koska ilman häntä tähän Brexit ei olisi koskaan tullut. Ja hän sanoi minulle, että älä välitä siitä, että sinua haukutaan tai sinusta kirjoitetaan negatiivisesti tai sinun pitää seistä vihattuna, koska kuitenkin se tarkoittaa sitä, että jonkinnäköinen oppositio on olemassa ja sinua kuunnellaan. Että puhu ja puhu. Hänkin 10 vuotta sitten tiesi, että Brexit on mahdollinen, jopa todennäköinen, jos hän vain jaksaa. Ja hän jaksoi. Ja loppujen lopuksi Brexitistä tuli totta. Se oli kyllä mahtavaa, että Brexitin seurauksena britit päättivät ottaa oman isänmaansa takaisin ja itsenäisyytensä takaisin. Tällaisia esikuvia me tarvitaan, rohkeita ihmisiä, että vaikka yksilö ei koskaan tee muutosta, niin kuin ei Nigel Faragekaan, mutta muutokset lähtevät yksilöistä. Ja siksi minä haluan aina rohkaista ihmisiä seisomaan omilla jaloillaan ja olemaan mieltä, että se, että jos et sä oikeasti saa tuoda vapaasti esille omia ajatuksia ja sä uskoa vapaasti, niin silloin sinä et oikein kunnolla elä. Et jos ihminen oikeasti haluaa elää täysipainoista elämää, niin se tarvitsee vapauden. Ja vapauteen Jeesus on meidät kutsunut. Ja sitten mä haluaisin tässä ohjelman lopuksi, tämä on ollut vähän tällainen kevyempi jakso, niin kuin huomaatte, niin esitellä minun koirani. Minulla on Kane Corso ja hän on Italian mastiffi, Italian ylpeys. No niin, eli hän on Kleopatra. Ja Kleopatrahan, nämä mastiffit on sellaisia, että niitä pitää koko ajan kouluttaa. Tänne, kato, joo, Kleopatra. Ei pyytämällä. Istu, Kleopatra. Istu. Hyvä. Niin heitä pitää koko ajan kouluttaa, että he tykkää nimenomaan siitä, että heitä koulutetaan. Ja tämä on hyvin älykäs rotu ja tämä oppii hirveän helposti ja tämä on tietysti semmoinen äitin musukka, totta kai. Ja tämä Kleopatran nimi hän tuli siitä, että hän on ihan musta, vähän valkoista tässä kohtaa, mutta hän on ihan musta. Ja siitä minulle tuli sitten mieleen, että tämähän näyttää vähän Kleopatralta, Egyptin kuningatar. TV7 on tietysti Suomen paras kanava ja kristillinen kanava. Olen itse alkanut seuraamaan tätä jo vuosia sitten. Ja jos haluat kuulla näitä ohjelmia nimenomaan TV7:lta, niin tervetuloa mukaan lahjoittamaan.